Tervetuloa Espoon Tapiolaan. Tuloskausi on käynnissä ja ensimmäistä kertaa me olemme Metsäboardin pääkonttorilla puhumassa yhteen toimitusjohtajan Mika Joukion kanssa edellisen neljänneksen tuloksesta sekä muista ajankohtaisista teemoista. Tervetuloa ensimmäistä kertaa Mika Inderes TV-haastatteluun. Kiitos paljon. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Se on hyvä kuulla. No, kyllä. Mennään heti asiaan muilta osin, eli edellisen neljänneksen tuloksen. Sehän kääntyy selvään kasvuun prosentuaalisesti, mutta varmaan ei voi ainakaan täysin tyytyväinen olla, vai mitä itse sanot? No ei todellakaan voi olla, että sehän oli kyllä meidän niin kuin arvioiden mukainen, että tulos paranee, mutta huono tuloshan se on, ei sitä mihinkään pääse, jos katsotaan niin kuin taaksepäin. Ja mitä drivereita tai mitä ajureita siellä takana on, niin volyymit tietysti nousi, kartonkivolyymit, mutta tänä vuonna se kasvu ei ollut niin ripeätä kuin me ollaan tai alkuvuonna ajateltiin. Joo. Ja hinnat pysyvät niin kuin samoissa tasoissa kartongeissa. Ja kustannukset sitten, eli vaikka tietyissä kustannuksissa on tullut ehkä helpotusta tässä verrattuna viime vuoteen, kemikaalikustannuksia, energiakustannuksia, mutta sitten puukustannukset on tietysti nousseet. Kyllä. Ja sitten meillä oli kolmannella kvartaalilla aika paljon, tai enemmän kuin toisella kvartaalilla kunnossapitoseisokkeja, ja se vaikuttaa tietysti negatiivisesti myös. Mutta ne oli suunniteltu ja kaikki. Ja kun puhutaan monesti vuosisopimuksista, niin kustannuksia ei noin vain lähdetä viemään hintoihin vai kuinka? No meillä niin kuin hinnoittelu ei lähde kustannuksista, vaan lähtee kysynnän ja tarjonnan niin kuin tasapainosta. Ja tietysti siitä valinnasta, että me halutaan palvella sellaisia asiakkaita ja myydä sellaisille asiakkaille, jotka oikeasti hyötyy näistä meidän korkealaatuisista tuotteista. Ja tämä on se, niin kuin se lähtökohta. Se on hyvä kuulla. Sitten puhutaan loppuvuoden ohjeistuksesta. Tosiaan se on sanantarkasti vertailukelpoisen liiketuloksen arvioida oleva heikompi kuin edellisellä neljänneksellä. Mitkä ovat keskeiset oletukset tässä taustalla? No tietysti samoja tekijöitä siellä on. Kartonkivolyymit kausiluonteisesti aina Q4, kun mennään, niin ne tyypillisesti laskee, ja näin on nytkin ennakoitu. Hinnat pysyvät niin kuin vakaina, kartonkihinnat, mutta sitten niin kuin kiinteät kustannukset jonkun verran nousee, puukustannukset edelleen jonkun verran nousee, ja sitten sellu jää nähtäväksi, että mihin suuntaan se sellu sitten meitä vie, mutta näillä niin kuin oletuksilla ja odotuksilla, niin näin se on vaan linjattava, että tulos heikkenee. Kyllä, puhutaan tuosta sellusta vielä myöhemmin. Onko viimeisellä neljänneksellä muuten mitään huoltoseisokkeja tulossa? Unohdin mainita, että tosiaan niitä on vähemmän kuin Q3. Kyllä. Sieltä vähän positiivista. Hyvä näin. Meillä analyytikko oli laskenut, että 12 kuukauden rullaavat kartonkien toimitusvolyymit laahavat karkeasti noin vuoden 2015 tasolla. Eli voidaan puhua noin 10 vuoden takaisista luvuista. Niin miten poikkeuksellisista ajoista tällä hetkellä puhutaan ja mitkä näkisit olevan niitä tekijöitä, että päästään takaisin siihen trendiin, mikä on aikaisemmin ollut? Joo, minulla on pitkä perspektiivi, että yli 30 vuotta niin kuin tätä bisnestä seurannut ja kyllä poikkeuksellisista ajoista puhutaan. Että jos ajatellaan, mitkä vaikuttaa tähän, niin on tietysti me ei myydä mitään Venäjälle. Vuonna 2015 myytiin yli 100 000 tonnia Venäjälle esimerkiksi taivekartonkia. Nyt se kauppa on seis, totta kai. Sitten on kiinalaisten aktiivisuus, eli Kiinassa on paljon investoitu tämmöiseen taivekartonkityyppiseen kapasiteettiin, ja ne volyymit, mitä kiinalaiset nyt niin kuin toimittaa näille, ei niinkään tänne meidän päämarkkina-alueelle Eurooppaan ja Pohjois-Amerikkaan, mutta niille reuna-alueille, johon eurooppalaiset toimijatkin on aikaisemmin toimittanut, niin kuin Turkki, Lähi-Itä, Afrikka, Latinalainen Amerikka, niin nyt kiinalaiset on siellä erittäin aktiivisia, ja jos katsotaan niin kuin tätä volyymikasvua, niin se on merkittäviä kasvuja, vaikkapa siitä vuodesta 2015, niin kiinalaisen, niin kuin, kiinalaisen viennin osalta niin nähty. Niin, Kiinan vaikutus näkyy tässä kilpailun kiristymisessä. Kyllä. Kysynnästä puheen ollen Eurooppa versus Pohjois-Amerikka, sitä usein kysytään teiltä, niin Pohjois-Amerikka tiedetään, se puksuttaa eteenpäin talouskasvu tällä hetkellä Yhdysvalloissa, Euroopassa taas näyttää heikommalta, niin miten te näette tilanteen? Kyllä, se on ihan sama tilanne, että toki Eurooppa on meidän niin kuin suurin markkina-alue, mutta jos katsotaan semmoinen niin kuin suhteellinen vahvuus, niin kyllä Amerikat ja USA on niin kuin vahvempi. Siellä on niin sanotusti parempi meno kuin täällä Euroopassa tällä hetkellä. Ja kyllä. Näin se on ollut aikaisemminkin. Mutta toki vielä tähän samaan hengenvetoon, niin kyllähän me ollaan niin kuin, esimerkiksi viime vuoteen verrattuna niin merkittävästi saatu nostettua meidän Euroopan volyymeita. Ei siitä ole niin kuin kahta sanaa, mutta jos verrataan tämmöistä niin kuin markkinasentimenttiä tai näin, niin kyllä USA on vahvempi. Niin vuoteen lähdettäessä varastotasot olivat korkealla tasolla ja nythän ne ovat laskeneet sitten
niin kuin yleisesti markkinasta? Ei vaan toisinpäin. Toisinpäin, eli varasto oli alhaalla. Kyllä. Ja nyt niitä täytettiin sitten ensimmäisen kvartaalin, osin toisen kvartaalin aikana, ja nyt se on tehty ja nähty, ja nyt on sitten niin kuin tilausvirrat tasaantunut, mutta ei vielä niin kuin täyttä kapasiteettia vastaavaksi. Juuri näin. Sitten kilpailueduista, siis sijoittajia kiinnostaa aina kilpailut yhtiöistä. Mikä tekee yhtiöstä paremman kuin sitten kilpailijoista? Ja nyt kuten totesit, niin kilpailu näyttää kiristyneen, se on kiristynyt, niin mitkä ovat Metsäboardin kilpailuedut? No tietenkin tuotelaatu. Kyllä me nähdään, että meidän tuotelaatu niin taivekartongissa kuin lainereissa on niin kuin erinomainen ja ihan siellä niin kuin huippua, se on selvä. Mutta tuotelaatu yksin ei tänä päivänä riitä, vaan me ollaan paljon kehitetty meidän palveluita. Meillä on ensinnäkin saatavuuspalveluita niin Pohjois-Amerikassa kuin täällä Euroopassa, että asiakkaat saisivat nopeammin meidän toimittamia tuotteita. Se on yksi asia, mutta sitten on tekninen palvelu. Meillä on kestävyyspalvelu, sustainability service. Autetaan asiakkaita niin kuin vähentämään heidän niin kuin hiilijalanjälkiä ja näin päin pois meidän tuotteilla. Koulutamme heitä. Sitten meillä on design-palvelut. Äänekoskella meillä on hyvä tiimi, joka tavallaan niin kuin asiakkaille kertoo, mitä tästä kartongista, mitä kaikkea tälle voi tehdä ja tästä voi tehdä. Ja kaikki nämä palvelut yhdessä sitten tämän niin kuin korkean tuotelaadun lisäksi, niin se on se meidän kilpailuvahvuus. Niin kuulostaa vähän siltä, että teillä on tarjoama laajentunut eräällä tavalla tässä. No sinne palvelupuolelle kyllä, joo. Kyllä. Markkinaosuudesta, sitähän ette ole kommentoineet tarkasti, mutta esimerkiksi taivekartonkisegmentissä, niin miten kuvailisit Metsäboardin markkinaosuutta teille relevantille markkinoille? No jos ensin lähdetään tästä niin kuin eurooppalaisesta kapasiteetista, niin meidän kapasiteetti niin taivekartongissa kuin lainerissa on Euroopan suurin. Mutta sehän ei vielä kerro tietenkään niin kuin markkinaosuuksista. Mutta jos katsotaan sitten näiden niin kuin sepituottajien, eli näiden eurooppalaisten kartongintuottajien niin kuin markkinaosuuksia keskenään, niin siinä meillä ei ole tapahtunut mitään niin kuin merkittävää muutosta. Ei suuntaan eikä toiseen. Eli ollaan niin kuin pidetty aika hyvin se markkinaosuus. Mutta sitten jos katsotaan niin kuin eurooppalaiset toimijat kaikkiaan, niitä kiinalaisia ja ei-eurooppalaisia vastaan, niin väitän ja uskon, että niin kuin paikalliset eurooppalaiset toimijat ovat niin kuin hävinneet markkinaosuutta tässä tapauksessa kiinalaisille tai aasialaisille. Ja sitä kautta, jos katsoo sitä koko kakkua, niin silloin on niin kuin tietysti markkinaosuus pienentynyt. Miten arvioit, saavuttavatko kiinalaiset markkinaosuutta hinta edellä? No hinnoista, jos katsotaan ihan niin kuin kiinalaisen kartongin hintaa Kiinassa, niin sehän on äärimmäisen alhainen. Ja sama tilanne on kyllä täällä, että kyllä he niin kuin hinnalla tulevat sisään. Kyllä. Mutta heillä ei ole sitten näitä palveluelementtejä eikä saatavuuselementtiä, että se on sitten se meidän vahvuus. Kiina mainiten. Kiinassahan sellumarkkina on jäähtynyt tässä, varsinkin elokuussa nähtiin tilanteen muutosta. Aikamoinenkin muutos, joo. Juuri näin. Mitä Kiinassa oikein tapahtui elokuussa? Pystytkö sanomaan sitä tarkemmin? No tietenkin, kun hinnat olivat menossa alaspäin, niin ainahan tulee sellainen tilanne, että ostajat odottelee, että no, koska sen pohjat saavutetaan. Se on nähty aikaisemmin siellä Kiinassa ja se nähtiin tänäkin vuonna. Nyt sitten niin kuin Kiinan kauppa on pikkuhiljaa lähtenyt taas niin kuin kohti sitä normaalia. Ei ole vielä normaali, mutta on niin kuin normalisoitumassa ja uskon, että parempaan päin ollaan menossa, mutta se oli aikamoinen jarrutus, mikä siellä kävi. Kyllä. No Suomessahan vastaavasti tilanne on ollut se, että puun hinta on korkealla tasolla, puumarkkinassa on nähty muutos Venäjän tuonnin myötä, sen katoamisen myötä, niin miten Metsäboard tekee tällä hetkellä, siis mitä te teette sopeutuaksenne tähän vallitsevaan tilanteen, mitä toimenpiteitä olette tehneet? No se on tietysti, niin kuin äsken totesin, niin meidän hinnoittelu lähtee sitä kysyntä- ja tarjontatilanteesta, eikä niinkään näiden niin kuin raaka-aineiden niin kuin hinnoista. Mutta se, mitä me voidaan tehdä, on tietenkin se, että mehän myydään myös kemihierrettä, eli niin kuin eräänlaista sellua, ja siinähän puun osuus on merkittävä. Eli me myymme ulos, se on meidän tärkeä raaka-aine omilla tehtailla, mutta sen lisäksi me olemme niin kuin Kaskisten tehtaalta myyneet ulos sitä markkinakemihierrettä. Ja nyt se kauppa on niin kuin selkeästi vedetty niin kuin jäihin. Okay. Eli tähän me voidaan vaikuttaa, mutta puuhintahan me ei voida vaikuttaa, se on niin kuin selvä. Niin. Taas kartonkitehtaita sitten ajetaan ja niin kuin suunnitellaan sitä tuotantoa sitten sen kartonkin kysynnän mukaan, että ei niinkään puun hinnan mukaan.
Kyllä meidän pitää palvella asiakkaita, on sitten puun hinta korkea tai matala. Ymmärrän hyvin. Myytte tosiaan taivekartonkia käsittääkseni Eurooppaa vuosisopimuksilla, eikös vain? No noin 40% meidän taivekartonkikaupasta on vuosisopimuksilla. Ei kaikki, mutta niin kuin. Miten tyypillisesti sopimusneuvottelut ajoittuvat vuodessa? No tähän aikaan, eli viimeisen alkavat ehkä siellä 3. vuosineljänneksen aikana ja sitten saadaan finaaliin tässä sitten vuoden loppuun mennessä. Eli keskustelut ovat käynnissä. Juuri näin. Kyllä, voitko kommentoida niihin mitään? No ne on kesken, niin en lähde niihin spekuloimaan. Kyllä. No viimeiseksi sitten ihan päiväkohtaiseen tietoon, eli osinkopolitiikan uudistukseen. Uudistitte osinkopolitiikkaa tänään ja tavoitteena on siis jakaa osinkoa vähintään puolet tilikauden tuloksesta yli ajan huomioiden yhtiön tulevat investointi- ja kehitystarpeet. Niin avatko syitä ja taustoja päivityksen? No se on aika yksinkertainen, me vaan halutaan joustavuutta siihen niin kuin osinkopolitiikkaan. Aikaisemminhan meillä oli, että vähintään puolet ja nyt se on niin kuin vähintään puolet yli ajan, eli voi tulla vuosi, että se on alle sen puolet, riippuen mikä on niin kuin tilanne investointien ja muiden kehityshankkeiden osalta. Tärkeää on kuitenkin niin kuin ymmärtää ja muistaa, että kyllä niin kuin, osingot on jatkossakin niin kuin meillä niin kuin korkealla agendalla, että ei ole tarkoitus lopettaa osingonmaksua sunkaan. Kyllä, vähintään puolet. Juuri näin. Tuosta investointeista ja kehitystarpeista puheen ollen, niin mitä teillä tällä hetkellä on siis käynnissä investointeja ja kehitystarpeita tai suunnitteilla? No meillä on niin kuin nämä kaksi isoa investointia on viime vuonna startannut. Husumissa Ruotsissa nostettiin taivekartonkin kapasiteettia 200 000 tonnia ja käytettiin rahaa noin 230 miljoonaa ja se on niin kuin tämmöisessä ramp-up-vaiheessa, kiihdytysvaiheessa. Ja Kemissä samoin sitten käytettiin tuommoinen 110 miljoonaa euroa. Nostettiin lainerituotannon kapasiteettia 40 000 tonnia, hankittiin itsellemme sen ruskean sellun valmistuslinja Metsä Fibreltä ja tehostettiin vesi- ja energian käyttöä ja nämä kaksi investointia on niin kuin ylösajovaiheessa niin sanotusti. Ja se, mitä me nyt suunnitellaan Husumissa erityisesti, niin on niin kuin toinen vaihe sen sellutehtaan uudistamisessa, eli mehän rakensimme sinne uuden sodakattilan ja turbiinin ja nyt mietitään seuraavana vaiheena uutta sellunkuivauskonetta. Ja sitten tietysti vielä tärkeämpi asia kuin tämä Husumin suunnitelma on se, että meillä on Simpeleellä päätös 60 miljoonaa euron uudistamisinvestoinnista ja se investointi on käynnissä. Investointiseisokki tulee olemaan ensi vuoden syksyllä ja siellä uudistetaan kartonkikone erityisesti päällystysosaa ja vähän jälkikäsittelyä ja siirrytään kohti fossiilitonta tuotantoa ja näin päin pois, että kyllä meillä paljon tapahtuu. Kyllä, meinasin juuri noihin sanoihin päättää, että paljon tässä tilanteessa tapahtuu. Kiitos Mika tästä haastattelussa ja oli mukava päästä tänne teidän konttorille. Samoin, kiitos.